Morjesta vaan, Linna. Täällä taas pelaillaan terassissa Infectediä. Viimeksi Modern Warfare 3 on tätä pelimuotoa pelannut. En tykännyt kyllä. En oikein yhtään. Näitä alkoi just. Loistavaa. En tykännyt oikein yhtään tästä pelimuodosta. Katsotaan nyt, mitä tästä tulisi. Elikkä tosiaan, ideana on, että siellä nyt ensimmäisenä... Tää on vähän kuin kuka pelkää mustaa miestä oikein. No voi vittu, mä oon ensimmäinen. Infected, elikkä mun täytyy nyt tappaa joku, jotta mä saan sen. Oi, hänestä tuli. No mitä helvettiä? Onkohan mä nyt... Onks mä yksinään toi vaan? Joo, mitä helvettiä? Niin, tää on nyt tämmöstä, että mä joudun sit puukon kanssa jahtaamaan koko saatana jengiä. The fuck is this? Jahtaa puukon kanssa koko helvetin jengiä, ja aina kun mä tartutan yhden, eli tapan yhden... Okei. Niin sit hänestä tulee myös. Ja sieltä saatiin ensimmäinen. Hän jahtaa nyt mun kanssa noita muita heppuja. Tää on just sen takia vaikeeta, kun mulla on pelkästään puukko käytössä, ja vastustajilla kaikilla on konekiväriä. Tää ei oo nyt ihan mitään helpoimmasta päästä kyllä. Mä en nyt oikein ymmärrä, minkä takia mulla on välillä pistooli ja välillä ei. Toi mä oon niinku hämää. Voi olla, että mä oon ihan väärässäkin hölissy näitä koko ajan. Mut en tii. Mitä vittu, kun mä oon tappanut jonkun, niin mitä takia edelleen näkyy, että yksi infekteli vaan. Eiks tää oikeesti yletä tonne asti? Niin minä kuole! Kuumottaa niin saatanasti olla yksin. En tiedä mikä toi on, joku spike drone. Okei, elikkä nyt mä... Taas tapoin jonkun. Hänestä tuli nyt myös samanlainen hirviö. Mä en nyt tiedä kyllä yhtään, mä oon ihan sekasin tästä touhusta. Mutta tää on kyllä tämmöstä, että koode menee ihan. Jos haluat pitää oikeasti hyvän kooden, niin älä helvetti pelaa tätä peliä. Minä tulen! Ottakaa siitä! Te ette mahda minulle mitään, kun puukotan teidät kaikkia, joka puolella vitusti ei ja minne menee! Vitun kamppaajat. Tämähän järkevää olisikin, että pysyis vaan paikoillaan koko ajan. Mikäkään tää tactical insertio on? Nyt mä tapaan sen tuolta. Kuolkaa joku! No ei kuollu vittu kukaan. Ei! Miksi mä en osunut siihen? Saatana! No nyt me jahdataan kaikkia noita. Miksi mä en ikinä saa niitä hengiltä? Nyt niitä on enää kaksi jäljellä. Yksi mies enää! Missä se yksi on? We need to find him! Hyppikää! Metsästäkää mieheni! Täällä oli jossain joku. Siinähän se on! Ei! Ottakaa se, miehet! Hän ei saa päästä karkuun ja näin! Vittu, tää on kyllä paska pelimuoto. Vitun nätti yksinään pinkoa tuolla vaan. Miten toi spike dronekin toimii? Se niinku ammutaan päin. Toi vissi niinku ennen oli heittopuukko tämmöstä. Katsokaa koodeita, niin 4 ja 14. Kyllä huomaa, kuka oli ensimmäinen infected. Pääsisinköhän mä nyt toiselle puolelle?
Eli tässä oltiin nyt tosiaan, mä olin ensimmäinen infected, mun piti jahtaa muita ja toivottavasti, mä otan nyt uuden erän ja toivottavasti mä pääsen nyt olemaan noita asemiehiäkin. No niin, ja nyt toinen erä sitten infected ja toivotaan, että tällä kertaa. Onkohan se, että se kuka ensimmäisenä kuolee? Kuolee tässä, niin siitä tulee infected. No ei se kyllä niinkään voi olla. Jostain vaan se tulee. Toivotaan, että tällä kertaa ei minusta taas nyt tule. Saturn, hänestä tuli ensimmäinen infected. Ja sinne se tipahtikin heti. Kaikki pakyttää täällä ei odottelu. No nyt alkaa poiki tippu, kun sieniä sateella. Niitä on jo 5. Yksi lähti pois. Ja jälleen uusi on hommattu. 5-6 vastaan. Joukkue, pitäkää miehitys pystyssä. Tästä saattaa tulla pikkuinen. Meitä ei ole enää monta. Joukot. Pysytelkää yhdessä. Tikku yhteen tiimi. Ja stick together team. Sieltä ne tulee. Oh no. Oh no! Missä se on? Vittu paniikki! Vittu tää on hätä... Ei! Minut saatiin! Fag you! Yksi on enää! Hän on final survivor! Ja hän kuoli! Ja voittaja olen minä. Tässä on kyllä helposti aina voi... Voita. Sen kun vaan vittu suttu tartutetaan kerran, niin... No! Tämmönen on tosiaan infected.